No niin, nyt ollaan äidin uudessa kotona. Panko pystyy vai vaakaan? No näin, tää nyt on vaakasuorassa tää kuva. Siinä on Inkeri, sano Inkeri hei. Hei. Joo, se tuli keittiöstä just ulos. Siellä on jo hella valmiina. Mutta mikään muu ei oikein olekaan valmista. Seinät on vedetty ja siihen on raksi, että tuohon ne osoittaa kaapin paikan sitten. Tuolta menee sitten, tulee vettä ja lähtee vettä. Ulos, katsotaan näkyykö tästä jotenkin ulos vähän. Tämä on 5. kerros, ylin kerros. Ja näin näkyy Hämeenlinna tonne suuntaan, eli torille päin. Tuo näkymä on torille. Sitten mennään ensimmäiseen huoneeseen. Siitä tuli Esa. Ja täällä on myrkkypullo näköjään. En tiedä onko torakoita varten vai miksi. Ja tässä on tämmönen kantti kertaa kanttiinsa tämä huone. Hyvin mahtuu tuohon joku. Jääköhän nämä hienot verhot, nämä kuin tapetit tänne. Ja noin näkyy tonne päin aurinkoa vähän. Ja näin näkyy tonne päin, eli tuolla päin sitten tätä katua kun ajaa, niin sen päädyssä on sitten toi City Marketti. Sitten meillä on vielä seuraava huone. Eli täällä on taas vähän, pikkusen on työt kesken vielä. Että hyvin tänne saa muutettua hetken päästä. Pahvit on lattialla, että lattiat säilyy ja säästyy. Muutama kaappi noin. Ja täällä on vähän vedetty tapetteja pois seiniltä, ja tuohon toivottavasti tulee jotakin siistiä. Ei kun tuosta on otettu kaapit pois näköjään, se ei ole, siinä on kaapin paikat ollut. Ja sitten mennään tästä katsomaan, täällä on vessa, jossa on musta kaakeli. Täällä ei niin vaan katsellakaan ympäriinsä. Katsotaan, toimiiko toi valo. Täällä on lamppu, mutta ei ole sähköjä. Eli tässä on vessa ja tuossa sitten saa suihkutella ja vaikka pyllypesun. Tuossa on pesukoneen paikka. Ja täällä on kiuas, mutta saas nähdä, mitähän äiti meinaa kiukailla, kun ei se oikein vissiin meinaa saunaa tänne. Ainakin mä oon luullut näin. Katsotaan, mitä tähän tapahtuu. Lauteet on vedetty veksi. Täällä on sitten olohuone. Ja tämä on oikein mukavan kokoinen. Oikein hyvä on huonejärjestys täällä, että ei ole semmoista kapeaa pitkää käytävää, niin kuin oli aikoinaan Museokadulla esimerkiksi. Että tuossa on tuommoinen leveä tila, joka toivottaa tervetulleeksi. Ja tätä nyt onkin vaikeampi avata tätä parvekkeen ovea, mutta sieltä näkyy auringonlasku. Ja tuon seuraavan katon toisella puolella, niin sinne tulee sitten tämä Hämeenlinnan moottoritien päällä oleva rakennus. Eli tuolta jos katsoo oikeaan alanurkkaan, niin siellä näkyy NCC-koppia, niin sinne rakennetaan sitä moottoritien katetta. Lasitettu parveke, ja parveke on tuommoinen 1,5 kertaa 3 metrinen, että ihan mahtuu mukavasti pöytä sinne, ja sitä mä en saa Inkeri auki. Jos sä saat sen auki, niin avaa vaan. Aha, siinä on saunan ovi. Sitten meillä on täällä mikäs tämä nyt sitten onkaan? Mä en oikein tiedä mikä tämä on. Tämä on joku komero vaan. Tuossa on astianpesukone. Se on kyllä ihan sähköllä toimiva vielä, että ei se niin kovin vanha ole. Ja tämmönen täällä on. Sano äiti hei. Hei. No niin, mä oon ottanut videolle tästä kuvaa. Aiku hienoa. Joo. Tuleeko sulle tänne sauna vai ei? Ei. Mitäs tuohon saunan tilalle tulee? Kodinhoitohuone. Jaha, no niin. Tähän tulee kaapistot, työtasot. Ei tässä ole valoa. Tähän tulee
pyykkikone. Ei sua näy, kun ei tässä ole valoa. Niin. Joo. No niin, se meni tonne. Se on kuin luola nyt tällä hetkellä, vähän pimeä. Alright, heippa.